Moikka! Eli siis tää on niinku vaihtopetsivideo ja tää on niinku ykkössijalle tarkoitettu LPS-tiaralle. Eli siis LPS-tiaralle. Kun siis niin, mut joo. Me voitais kai aloittaa nyt. Eli siis ensimmäinen olisi tämmönen tosi hyväkuntoinen vuohi. Mä en oo käyttänyt tätä kertaakaan. Ja siis mä sain sen yllätyspussista. Siinä lukee tossa LPS. Mä en tiedä nyt tarkentaako tää. Ei ilmeisesti. Mut siis siellä lukee tossa niinku LPS. Ja sitten reikä. Eli siis tässä on ykköspetsi. Eli numero 1. Eli siis eka LPS-tiaralle. Ja sit kun hän on valinnut, niin te saatte valita. Mutta tätä minua te ette saa. Mut joo, sitten seuraava on tämmönen puudeli, jota ei ole myöskään käytetty kertaakaan. Niin kuin huomaatte. Puhdas. Ja sielläkin on LPS. Ja sit siellä on myös reikä. Ja tääkin on siis saatu tuolta yllätyspussista. Sitten seuraava on vähän huonokuntoinen. Siis sen takia kun siinä on tossa tommosta lankaa, mutta mä voin yrittää kyllä ottaa sitä pois. Mut siis tämmönen. Ja tästä näitä. Siis sillä oli hiukset. Niinku tälleen. Mut sitten mä ajattelin, että mä otan ne siltä pois. Eli siis tämmönen. Sillä on magneetti ja vähän niin tuolla on ihan oikeata kulmaa myös. Mut siis siinä on numero 3. Sitten numero 4 on juuri tää, mitä mä äsken näytin hiuksista. Ja siis toivottavasti ei haittaa, vaikka mä oon tehnyt tällä hiukset. Se tuntui niin kivalta. Ja mä voin sanoa, että mä voin lähettää ihan pientä ekstraa. Tai no, ehkä vähän isompaakin, jos mulle lähetetään ekstraa. Ja siis joo. Tämmönen. Ja siis ei ole reikää, mutta LPS-merkki on täällä. Tuolla alla. Hiusten alla. Mut siis tämä on numero 4. Sitten numero 5 on semmonen, josta mä en tykkää yhtään. Tämmönen magneetti. Tosi hyväkuntoinen. En oo oikeastaan edes leikkinyt. Silloin on kumminkin, mä sain ne kaverilta. Ja siinä on tossa niinku tommonen. Vähän niinku varmaan joku halkeama. Tai joku semmonen. Tää on muuten ihan hyväkuntoinen. En ainakaan löydä mistään enää mitään. Mut siis on nyt 5. Joo. Noin, sitten 6 on tämmönen. Tästäkään mä en oikein tykkää. Tää on niinku varmaan joku sammakko tai joku semmonen. Liskota kyllä on, kun mulla on sammakko, niin tämmönen. Tää ei oo vaihtopetsi. Mut siis mulla on tämmönen sammakko. Mut joo, eli siis tää on vaihtopetsi. Eli magneetti. Ja sit siinä on tuo pilkku. Eli siis se on 6. Joo. Sitten
Mun pitää taas pistää tätä kauemmaksi. Ouch, että tonne mahtuu enemmän. Ja sitten 7. on tämmönen. Tosi sulonen mun mielestä. Sillä on kukkanen tai tommonen juttu tossa noin. Ja LPS-merkki löytyy. Ja reikä. Tämmönen. Aha. Sitten 8. Niin, 8. Näitä siis tulee 10. Eiku siis 11, niin 8. On tämmönen possu. Tätäkään mä en oikein käyttänyt. Mä sain tän käytettynä ja täällä on tuo joku pieni. Mä en tajua minkä takia tää ei tarkenna. Mut joo, ihan sama. Saatte paremmin katsottua, jos te otatte tämän. Eli siis tossa on vaan tommonen pieni jälki. Eli siis tämmönen, ja täällä on reikä. Ja mä en oikein löydä täältä sitä LPS-merkkiä. Tällä ei ilmeisesti ole. Ja se on nyt se 8. Sitten 9. on tämmönen söpö, ihana pupu. Tämmönen. Sillä on pientä kulmaa. Niin. Tossa noin. Se ei oikein näy tosta hyvin. Se näkyy ehkä vähän kauempaa paremmin. No kumminkin sillä on tossa semmonen musta piilu. Oho, se taisikin olla vaan roskaa. Mut siis tämmönen. Sillä on reikä ja tossa on LPS-merkki. Ja tää on nyt niin kuin 9. Oho. Ei siis nää niinku pysyy ihan tosi hyvin pystyssä. Täällä on aika paksutkin jalat, kun mä en oikein tykkää semmoisista ohkajalkaisista petseistä. Kuten esimerkiksi niinku tää kaatuu. Mä en tykkää semmoista, joka oikein kaatuu paljon. Mut mulle sanottiin, että tämän päätä pitää vähän heiluttaa. Mut siis tää ei oo vaihtopetsi taaskaan. Niin sitten on 10. Joka on aika, no en mä oikein tiedä. Tämmönen. Se on kulunutkin. Nimittäin noin on ollut ihan punaiset. Ja tietysti häntäkin on ollut punainen. Ja noin tassut on ollut punaiset. Mutta kun ne on kuluneet. Sitten mä sain tän yhden mun kaverilta, niin se on tehnyt siinä noin tommoset ripset. Siis kyllä kai ne lähtee kynsilakan poistoinnella. Mä oon joitakin tosta saanut jo. Mut kun mulla ei oo enää kynsilakan poistoinetta. Mut jo kumminkin. Täältä löytyy reikä. Eli siis tosta. Sitten mä pistän tonne päin nyt. Noin, nyt näkyy kaikki. Noin. No niin siis vielä on yksi. Ja se on ehkä kaikista tärkein. Siis noitten yllätyspussi juttujen kanssa, eli noitten 1. ja 2. kanssa. Niin nekin on mulla aika tärkeitä, mut joo. Niin sitten tosi kaunis, mun mielestä komea. On tämmönen kenguru. Tämmönen näin. Ja sillä on LPS-merkki
vähäsen kulunut. Ja siellä on reikä. Ja tämänkin mä sain mun kaverilta ja se on laitettu tuohon nimikirjaimensa. Mut joo, siis tää on siis viimeinen. Noin. Eli siis mä näytän vielä kerran kaikki. Aloitetaan vaikka ihan ykkösestä. Eli siis, olikohan tää ykkönen? Mä en muista, jompikumpi noista oli ykkönen. Noista. Mut joo, eli siis ykkönen ja kakkonen kumminkin. Kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen, 7, 8, 9, 10 ja 9. Siinä oli kaikki 11 petsiä, eli vielä kerran kaikki. Eli tossa on jompikumpi noista on kakkonen ja toinen on ykkönen. Sitten kolmonen, nelonen. Sillä on ihanat tommoitteet, no, tommoitteet, onko ne jotkut salmiakin kuviot vai mitkä sen tossa silmissä on. Mut sitten, eli tää oli nelonen, sitten vitonen, sitten kutonen, sitten 7. 8. oli tämmönen possu, jota mä en oo siis oikeastaan edes käyttänyt. Mut hei, nyt se näkyy, tuohon tommonen. Tommonen, eli tää on 7. Eiku siis 8. Sitten sillä on ihanat tommoitteet kukkaset siinä missä. Ja sitten on tämmöinen. Tää kun on sitten niinku 9. Sitten 10. ja 11. Noin. Mut hei, älkääs Tiara, valitse sä nyt eka näistä se minkä sä haluat. Tai mitkä sä haluat. Niin sitten